sivurajasta yli. Lähtötilanne oli erittäin hyvä, mutta nyt tuli paha virhe ja sieltä tulee maali. Lauermaa onnistui. Nyt pyörittää maltilla tilannetta ja olisi loistava maali. Sieltä kotijoukkue tasoittaa tilanteeksi 1-1. Nokian rajapotkulla antamaan Jonna Sulonen. Sieltä tulee 2-1 johtomaali, jonka Tilla Pyykkönen vetää vasemmalla jalallaan loistavan siurajapotkun päät. Siellä Koskinen. Sitten tulee paha virhe Nokian alakerralle ja PJK tasoittaa 2-2. Kokeilu pitkällä heitolla välillä. Pallo Pyykkönen vastaa koriin. Nyt pääsi helposti koriin laidan kautta ohi. Ja tilanteeksi 2-3. 10 sekuntia. 10 sekuntia, katsotaan mitä tehdään, mitä tapahtuu. Ja Sulosen siis varmaan kääntyy vielä omaan päähän. Sieltä Saranpää katkaisee. Aivan upea maali! Siellä on nyt lentävä maalivahti tullut myös kentälle. Auermaa Korinille. Ja sieltä! Sieltä pallo menee torjunnan jälkeen laukaisussa. Sinne menee. Jos Kortesmaa torjuu, niin sitten vielä on tasoittava vuoro Nokialla. Aivan loistava veto tuonne vasempaan yläkulmaan Niemiseltä ja PJK:lle